kuvaile itseäsi jääkiekkoilijana. Pirtee. Millainen pelaaja olet pukukopissa? Hiljainen. Kenellä on joukkueen hauskimmat jutut? Sulla. Mitä ilman et voisi elää? Varmaan jääkiekko. Tänä. Jos saisit valita minkä tahansa taidon jääkiekon ulkopuolelta, mikä se olisi? Parempi oppia asioita. Jos et pelaisi jääkiekkoa, mitä tekisit? Jalkapalloa. Tärkein rutiinisi ennen peliä? Musiikin kuuntelu. Mikä on ensimmäinen fiilis, kun ajattelet kotikisoja? Mahtava. Aamu vai ilta? Ilta. Kahvi vai tee? Kahvi. Telkkari vai kirja? TV.